Vaakaseisonta, seuraava liike, hyvä liike etureisille, takareisille ja taas sitä liikkuvuutta ja tasapainoa ennen kaikkea. Lähdetään tekemään liike kuivaharjoitteluna, eli tehdään vielä liike ilman kahvakuulaa. Käsi lähtee koskettamaan maahan, samanpuoleinen jalka nousee ylös. Jalka, mikä tekee liikettä, pyritään koko ajan pitämään irti maasta. Me saadaan suora linja ylävartalon sekä jalan linjalle. Katse voi olla tuohon alaspäin taikka tuonne eteviistoon, mikä tuntuu hyvältä. Ja mitä suorempi linja saadaan tuohon, sen parempi. Lähdetään tekemään liike kahvakuulan kanssa, eli otetaan kuulasta kiinni sieltä. Joillekin tämä liike on helpompi tehdä kahvakuulan kanssa, koska se vähän tasapainottaa tätä liikettä. Pyritään pitämään kahvakuula irti sieltä maasta. Voidaan ottaa pieni kulma sinne ehkä kyynärpäähän, niin se helpottaa. Ei pysäytä sitä kuulaa sinne maahan. Ja taas, voidaan tehdä jalalla vähän tuonne vajavaisempi liike. Taikka nostetaan se ihan suoraksi asti tuonne. Ja taas huomataan, samanpuoleinen käsi laskeutuu alas, samanpuoleinen jalka nousee ylös.